Ollaan Tikon kanssa iltalenkillä. Tiko saa päättää minne mennään. Jaha. Tästä oikealle. Ei pistetä Tiko, mennäänkö risteyksestä alas vai ylös? Alas tunneliin siis. Onks hyviä hajuja? Kovasti on uusia hajuja. Näyttää olevan liukastakin. Onneksi on nastakengät. Eilen illalla oli täysi kuu, mutta nyt on aika pilvistä ja sataa heikosti lunta. Voin laittaa tähän teille kuvan, miltä eilen näytti.
Tällä ei taida olla kyllä Saharan hiekkaa. Nyt se on ihan keltainen, mutta... Johan, sinä oot jo katas sun alta sen. Onks Tiko hyvä lenkki? Minä joudun juttelemaan. Käännytään tästä. Jalka nousi ripeästi. Tule. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään jälleen ensi videossa. Sanooko Tikko moi moi!